Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Me tehtiin kaupallisessa yhteistyössä verkkokauppa.comin kanssa heidän sivuilleen tää Android-älypuhelimen käyttöönotto-opas. Jos sulta sattuu löytymään joku ei niin tekninen tuttu, niin voit vaikka linkittää tämän videon avuksi. Tällä videolla me käydään läpi Android-puhelimen käyttöönotto, perustoiminnot ja asetukset. Esimerkkinä meillä on tässä käytössä tää Samsungin edullinen Galaxy A20e-malli. Tällaisen nykypäivän älypuhelimen pakkauksesta löytyy tyypillisesti puhelimen lisäksi laturi, USB-kaapeli, korttikelkan avaustyökalu, käyttöohjeet sekä joskus myös kuulokkeet ja suojakuoret. Tämän Galaxy A20 tapauksessa toimitussisältö on hyvin pelkistetty. Uuden puhelimen päällä yleensä aina suojamuovi. Yleensä jos muovissa on jotain tekstiä tai näkyviä lirpakkeita, ne on tarkoitettu poistettavaksi. Jos taas sen näytön pinnassa on melko huomaamaton suojamuovi, voi sen jättää paikalleen ja poistaa vasta sitten, kun se menee huonoksi tai lähtee irtoamaan reunoilta. Puhelimien akussa on pakkauksesta otettaessa yleensä jonkin verran varausta, mutta laite on silti hyvä laittaa lataukseen ennen käyttöönoton aloittamista. Tässä vaiheessa on myös hyvä laittaa SIM-kortti paikalleen. Nykypuhelimissa korteille tarkoitettu kelkka sijaitsee yleensä laitteen kyljessä tai päädyssä, ja se irrotetaan mukana toimitettavalla terävällä työkalulla. Samassa kelkassa on usein paikka myös toiselle SIM-kortille tai muistikortille. Ensimmäisen käynnistyksen yhteydessä kaikki Android-puhelimet käyvät läpi pääosin samat asiat, mutta järjestyksessä ja sisällössä saattaa olla pieniä eroja. Puhelin kysyy yleensä ensimmäisenä kieltä sekä mahdollisesti erikseen myös aluetta. Seuraavaksi tämä meidän Galaxy A20e pyytää käyttöehtojen hyväksymistä. Yleisen käyttöoikeussopimuksen hyväksyminen on pakollista, mutta itse suosittelen vapaaehtoisten kohtien, kuten vian määritystietojen ja markkinointitietojen hyväksymättä jättämistä. Seuraavaksi puhelin tarjoaa mahdollisuuden tuoda tietoja, kuten yhteystietoja ja kuvia vanhasta puhelimesta. Eri valmistajilla on tähän hieman erilaisia toteutuksia. Samsung mahdollistaa tietojen tuomisen langattomasti, jos vanha puhelin on Samsungin Galaxy-malli tai kaapelilla muista Android- ja iPhone-puhelimista. Seuraavaksi puhelin pyytää yhdistämään Wi-Fi-verkkoon. Jos SIM-kortti on asennettuna, ei tämä ole välttämätöntä, mutta Wi-Fiin kannattaa yhdistää, jos sellainen on saatavilla. Seuraavana vaiheena on Google-tilille kirjautuminen. Jos käyttäjällä ei ole vielä Google-tiliä, voi sellaisen luoda itselleen Luo-tilikohdan valitsemalla. Android on Googlen kehittämä käyttöjärjestelmä ja monet sen keskeiset toiminnot vaativat Google-tilille kirjautumista. Google-tili on ikään kuin käyttäjän identiteetti, jonka avulla päästään käsiksi palveluihin, kuten sähköpostiin, sovelluskauppaan ja varmuuskopioihin. Kirjautumisen jälkeen on hyväksyttävä Googlen käyttöehdot. Kun Google-tilille on kirjauduttu ja käyttäjällä on ollut myös aiemmin Android-puhelin, tulee tarjolle mahdollisuus palauttaa aiemmasta laitteesta tehty varmuuskopio. Googlen varmuuskopio pitää sisällään sovellukset, tekstiviestit, soittohistorian, yhteystiedot ja laiteasetukset. Käyttäjä voi valita, mitkä tiedot siirretään uuteen puhelimeen. Seuraavaksi valitaan puhelimen suojaustapa. Hyvä lähtökohta on käyttää aina numerokoodia puhelimen lukitsemiseen, sillä nykypäivän puhelinta käytetään muun muassa verkkopankkien tunnistustapana, jossa puhelimen lukitus on osana tietoturvaa. Useimmista nykypuhelimista löytyy sormenjälkitunnistin, joka on biometrisistä tunnistustavoista suositeltavin. Etukameraa käyttävä kasvojen tunnistus saattaa olla näppärä, mutta se ei ole erityisen tietoturvallinen vaihtoehto, sillä sitä on melko helppo huijata. Seuraavaksi tämä A20e kysyy Googlen palveluihin liittyviä asioita. Henkilökohtaisesti suosittelen varmuuskopioimaan puhelimen keskeisimmät tiedot Googlen pilvipalveluun, mutta sijaintitietojen käyttö on enemmän henkilökohtainen makuasia. Googlella on oikeus käyttää sijaintitietoja anonyymisti palveluidensa kehittämiseen, mutta on myös hyvä muistaa, että kaikki toiminnot ja sovellukset eivät välttämättä toimi kunnolla ilman sijaintitietoja. Henkilökohtaisesti jättäisin käytä sijaintia kohdan päälle, mutta kytkisin salli hakeminen sekä lähetä käyttö- ja diagnostiikkadataa kohdat pois päältä. Seuraavaksi puhelin antaa käyttäjälle mahdollisuuden valita, mitä lisäsovelluksia puhelimeen asennetaan. Googlen sovellukset asennetaan joka tapauksessa, mutta lisäksi tarjolla on joukko Samsungin omia lisäsovelluksia, jotka käyttäjä voi halutessaan jättää asentamatta. Seuraavana vaiheena tämä esimerkkipuhelin pyytää kirjautumaan Samsung-accountille, joka on siis Samsungin oma käyttäjätili, eikä sitä luonnollisestikaan ole muiden valmistajien puhelimissa. Se tarjoaa pääsyn Samsungin omiin palveluihin, mutta ei ole puhelimen käytön kannalta mitenkään välttämätön, joten suosittelen sen ohittamista ainakin tässä vaiheessa. Tämän jälkeen käyttöönotto onkin valmis. Androidin käyttöliittymä on kaikissa puhelimissa perustoiminnoltaan melko samankaltainen. Keskipisteenä on kotinäkymä, joka koostuu useammasta sivusuunnassa selattavasta välilehdestä. Kotinäkymään voi sijoittaa vapaasti sovelluskuvakkeita sekä yksinkertaisia pikatoimintoja mahdollistavia pienoisohjelmia eli widgettejä. Ne voivat näyttää esimerkiksi säätietoja tai uutisia. Alkunäytön kohteita voi liikutella ja poistaa painamalla niitä näytöllä pitkään.
Käyttöliittymässä liikkumisessa apuna on nämä näytön alareunan navigointipainikkeet. Niiden ulkonäkö ja järjestys saattaa hieman vaihdella puhelimesta riippuen, mutta kotinäkymään palauttava näppäin sijaitsee aina keskellä. Reunoilla sijaitsevat paluunäppäin ja viimeisimpien sovellusten näppäin. Uusimmissa Android-puhelimissa saattaa olla käytössä nykyaikainen pyyhkäisyeleisiin perustuva navigointivaihtoehto, mutta yleensä myös perinteiset navigointipainikkeet saa otettua asetuksista käyttöön. Tässä Samsungissa valinta löytyy näytön asetusten siirtymispalkki alavalikosta. Kaikki puhelimeen asennetut sovellukset sisältävä sovellusvalikko aukeaa nykypuhelimissa yleensä kotinäkymän alareunasta ylöspäin pyyhkäisemällä. Näytön yläreunasta alaspäin pyyhkäisemällä avautuu puolestaan ilmoitusvalikko, joka sisältää sovellusilmoitukset sekä toimintojen pikakuvakkeita. Ilmoitusvalikossa sijaitsevaa rataskuvetta painamalla pääsee näppärästi asetusvalikkoon. Viimeisimpien käytettyjen sovellusten näkymä tarjoaa näppärän tavan eri sovellusten välillä liikkumiseen. Viimeisimpien sovellusten näkymään pääsee näytön alareunan navigointipainikkeista paluunuolta vastakkaiselta puolelta. Monet sovellukset on siis suunniteltu toimimaan taustalla, vaikka ne eivät olisikaan näytöllä näkyvillä. Pyyhkäisyväli on puhelimen mallista ja valmistajasta riippuvainen, mutta se opastetaan yleensä käyttöönoton yhteydessä. Sovelluksien asentaminen tapahtuu Googlen Play-kaupasta, jonka kuvake sijaitsee yleensä aina heti kotinäkymässä. Heti ensimmäisenä käyttöönoton jälkeen on suositeltavaa päivittää kaikki puhelimeen jo asennetut sovellukset ajan tasalle. Puhelimeen asennettujen sovellusten päivitystilannetta voi tarkastella omat sovellukset ja pelit valikosta. On normaalia, että puhelin kysyy käyttölupaa eri toiminnoille sovellusten ensimmäisillä käyttökerroilla. Hyvä nyrkkisääntö on, että kaikille yleisille tunnetuille sovelluksille kannattaa myöntää niiden pyytävät käyttöluvat, tai sovelluksen kaikki ominaisuudet eivät välttämättä toimi toivotulla tavalla. Sovelluskohtaisia käyttölupia voi myös säätää erikseen asetuksista. Osa puhelimista saattaa tarkistaa ja asentaa käyttöjärjestelmäpäivitykset jo käyttöönoton yhteydessä, mutta esimerkiksi tämä meidän esimerkkipuhelin ei sitä tehnyt, joten päivitykset on hyvä tarkistaa heti ajan tasalle asetusvalikosta ja pitää ne myös kunnossa tulevaisuudessa. Tässä oli läpikäytynä keskeisimmät asiat Android-puhelimen käyttöönottoon liittyen. Toivottavasti videosta on apua uutta puhelinta käyttöön ottaessa.